Eli Vapulakilla on tämmöinen ajankohtainen aihe, poistetaan lääkeaineita ja muita haitta-aineita jätevesistä. Ja tässä hankkeessa kehitetään laitteistoa vähän lisää niin, että me päästään teolliseen mittakaavaan sen kanssa, mikä on nyt kehitetty pienempään mittakaavaan. Saimme rahoitusta 80 000 verran ja aivan mahtava tunne, että me päästään sillä rahalla alkamaan meidän pitkäaikaista haavetta toteuttaa tätä puhdistusprojektia. Iso ongelma tällä hetkellä on jäteveden puhdistusprosesseissa se, että nämä pienen pitoisuuden haitta-aineet ei poistu sieltä. Eli sinne jää lääkeaineen jäämiä ja hormoneita, steroideita ja muita kemikaaleita paljon. Ja meidän teknologialla olisi mahdollisuus puhdistaa niitä, mutta meidän teknologia ei ole vielä siinä vaiheessa, että se voitaisiin teollisessa mittakaavassa toteuttaa. Tällä rahoituksella me saadaan nyt siihen se kehitysraha, että me voidaan tehdä se teollisen mittakaavan laitteisto. Itämeri-projektista kuultiin ensimmäisen kerran tuolla Itämeri-projektin järjestämässä seminaarissa Allas Seapoolissa syksyllä ja otettiin heti onkeemme siitä ja tehtiin hakemus tähän. Ja nyt on tosi tyytyväinen olo, että me saatiin se rahoitus, mitä haettiin siellä syksyllä.